No moikka! Mentäisikö tänään semmoiselle higher level manifestointilinjalle ja henkisyyteen ja henkiseen heräämiseen siinä samalla? Elikkä mä kerron näitä asioita nyt sen takia, koska musta tuntuu, että ne on niinku tosi tärkeitä sen takia, että ymmärtää niinku se oman voimansa ja sen oman oikean identiteetin, mitä me täällä maailmassa ollaan. Tää voi olla, että tämä video menee niinku ihan yli, jos henkisyys, henkinen herääminen ja manifestointi ei ole sulle tuttua. Mutta jos ne on niinku tuttuja, niin sä oot varmaan ainakin tuolla englanninkielisiltä sivustoilta YouTubesta kuullutkin paljon näitä asioita jo. Mutta se kaikista tärkein juttu on, että mitä me ollaan täällä pallolla tekemässä, niin me ollaan muistamassa täällä, että mikä se meidän oikea identiteetti on, että mitä me täällä ollaan. Ja se meidän oikea identiteetti ei ole se, joko mä sanoin, että tee sun omat päätökset ja kato mikä on sulle totta. Älä ota kaikkea mitä mä sanon niin suorilla sun totuudeksi. Se oikea identiteetti niin on se, että me ollaan henkisiä olentoja, sieluja. Ja sanotaan englanniksi, että me ollaan formless. Eli että meillä ei ole muotoa, että tämä keho täällä ja tämä kaikki täällä, niin se on form, että se on muoto. Että se mitä me oikeasti ollaan, niin me nähdään, meillä on nämä kehot ja me ollaan täällä, eletään, tämä on meidän elämä, mutta että meillä on oikeasti tämä. Että me ollaan oikeasti se sielu, aineeton on se formless suomeksi, niin se aineeton katsoo tätä maailmaa meidän silmien kautta, mun maailmaa mun silmien kautta, sun maailmaa sun silmien kautta. Ja tämä aineeton, mikä meistä on se oikea identiteetti, mitä me ollaan, niin se on rakkaus. Se on kaikkea positiivista, se on vauraus, se on rakkaus, se on terveys. Ja se on se manifestoinnin kannalta tärkeää tunnistaa, että se on se voima, mikä luo tätä kaikkea tänne. Meillä on nämä avatarit, nämä kehot, meillä on nämä tarinat, me voidaan valita, että mitä tarinoita me halutaan täällä elää. Mutta se kaikista tärkeä on muistaa se, että mä oon ja sä oot. Me ollaan kaikki ollaan osa sitä tietoisuutta, yhtä suurta tietoisuutta, Jumalaa, alkuvoimaa. Mutta meillä on kaikilla tämä oma näkökulma siihen. Ja me katsotaan sitä meidän semmoisten linssien läpi, meidän ohjelmointien läpi, mitä me ollaan meidän alitajuntaan tallennettu, mitä me ollaan joskus lapsena päätetty, että miten me käsitetään tätä maailmaa, mikä on meille totta. Ja siihen manifestointiin, kun mä nyt ajattelin mennä tässä, niin se, että mikä on sulle totta sun mielestä, niin se näkyy sun maailmana. Ja mikä on mulle totta mun mielestä, niin se näkyy mulle maailmana. Niin me ollaan oikeasti semmoisia merkitysten laittajia täällä maailmassa. Että sanotaan, että maailma on oikeasti merkityksetön. Että me laitetaan sit kaikille asioille ne merkitykset niiden meidän omien suodattimien kautta. Että mitä mitkäkin asiat meille tarkoittaa, merkitsee. Mihinhän mä tästä menisin? Ehkä se tärkein tuli nyt, mitä mä halusin tänään kertoa. Me ollaan aineettomia. Mä oon puhunut siitä, että everyone is you pushed out, Neville Goddardin termi. Että kaikki peilaa sua, kaikki heijastaa sua. Että ne ihan oikeasti näyttää tekevän sitä. Elikkä
se tarkoittaa niin kuin mun mielestä mun kokemuksien kautta sitä, että sulla on sun universumissa ja mulla on mun universumissa tämän maailmankuvassa, niin se valta päättää, että kuinka mä niinku haluan niinku, se ei ole niinku muitten muuttamista, että valta muuttaa, että kuinka mä haluan, että muut muuttuu. Se on niinku sitä, että minkälaisena ihmisenä mä haluan itse nähdä itteni, että miten muut sit suhtautuu siihen. Koska ne muut peilaa sitä, että mitä on itse sisällä, niin ne muut peilaa sitä. Tutkailepa. Et aika lailla niin pystyy katsoa taaksepäin, että jos joku ihminen käyttäytyy jotenkin tietyllä tavalla, niin se todennäköisesti sen pystyy kelaamaan taaksepäin. Et ajattelinko mä itse oikeasti, että se ihminen suhtautuu muhun noin. Ja aika usein sieltä löytää, että joo, itse asiassa mulla on semmoinen uskomus, että tuo ihminen ei vaikka rakasta mua tai ei huomioi mua tai jotain. Ja sitten kun sen uskoo, niin sitten se manifestoituu niinku siihen meidän näkyvään elämään. Mutta. Jos tämä everyone is you pushed out on sulle tuttu käsite, niin siinä, että sä niinku muistat sen sun, englannissa puhutaan siitä God selfistä, tai että sä muistat oikeasti, että sä oot niinku se sielu, se aineeton, tämän aineellisen yläpuolella, niin silloin sä niinku alat hoksaa, että sä oikeasti oot aika paljon isompi ja voimakkaampi kuin mitä sä oikeasti oot, ja että nämä ihmistarinat on oikeasti niin kuin kuitenkin vaan tarinoita, ja että ne on niin kuin muutettavissa olevia. Tämä koko maailma on koko ajan, tämä hetki hetkeltä tämä muuttuu, mitä me nähdään, niin sen perusteella, että mitä me ollaan. Eli ehkä se juttu on, niin kuin, että me ollaan niin hirveästi kasvettu tänne, että se on niin kuin se vanha tapa olla, mihin me on kaikki kasvettu. Että meidän pitää tehdä. Ja sitten me saadaan. Ja niin kuin sitten me ollaan. Mutta kun se korkeampi taso on se, että meidän pitää ensin olla sitä, mitä me niin kuin halutaan nähdä sisältä. Se peilautuu sitten ulkopuolelle. Olen miettinyt noita kaikkea markkinointivinkkejä sun muita, että kun niitä kursseja ja kaikkea sellaisia on niin paljon nykyään, niin ne oikeasti kaikki niinku perustuu siihen, että joku uskoo siihen, että tämä mun juttu toimii. Niin sitten se hänelle toimii. Se on ihan missä tahansa, että mitä sä niinku uskot todeksi. Niin se näkyy sitten siellä sun maailmassa. Tietty on niinku paljon ihmisiä, jotka sanoo, että joo, että mä manifestoin jotakin, vaikka mä en oikeasti edes uskonut sitä. Mutta ehkä jos käyttää vaikka robotic affirmation, eli niinku affirmaatiota niin paljon, toistaa niitä jotain vahvistuslauseita niin paljon, että siinä niinku se kuitenkin niin kuin menee sinne alitajuntaan niin, että vaikka sitä ei uskoisi uskovansa, mutta se kuitenkin sitten niin kuin puskee sieltä ulos näkyväksi maailmaksi. Mutta kaikki on energiaa, kaikki on sitä tietoisuutta. Ihan kaikki. Tämä puhelin, johon mä nyt nauhoitan tätä videoa, niin tämä on sitä tietoisuutta. Tämä on niin kuin Jumala. Tämä mun keho on sohva, missä mä istun. Kaikki on sitä energiaa. Ja me ollaan se energia. Mitä mä näen mun silmien kautta, niin on kaikki mua. Ja mun aistien kautta, mitä mä koen. Tämä on niin kuin non-dualismi-oppeja. Eli mitä me näiden aistien kautta niin kuin saadaan, nähdään, niin on sitten niin kuin heijastusta siitä, mitä me ollaan. Eli että
en mä tiedä, Eckhart Tolle sanoo musta jotenkin tosi kauniisti, että se mitä me oikeasti ollaan se aineeton, että hän vertasi sitä niin kuin kanvakseen taulun semmoiseen pohjaan. Ja koska mä niin kuin maalaan, niin se jotenkin mulle oli semmoinen kaunis vertaus, että se mitä me ollaan, että se vaan ottaa niin kuin niitä muotoja, että se mitä mä oikeasti oon, niin se ottaa tämän muodon mitä mä oon, tämän kehon, ja se ottaa muodon, tämän puhelimen muodon, kaikki on sitä tietoisuutta sitä Jumalaa. Mutta se on niinku siinä, että se mikä sitten tekee niinku sen, että se on niinku, että me ollaan kaikki niinku yhtä, kaikki on yhtä. Eli se meidän sisin on yhtä, se mitä me nähdään on yhtä. Se mitä me ollaan niinku sisältä, niin se näkyy ulkona. Se on kaikki niinku yhtä. Että se, niinku, se maailma ottaa sen muodon, mitä me ollaan sisältä. Mutta siellä sillain kuitenkin se tietoisuus, että vaikka meillä on nämä yksilölliset niin kuin näkökulmat siihen maailmaan, niin on tärkeää muistaa kuitenkin, että me ollaan kaikki sitä suurta isoa tietoisuutta, palanen sitä omaa semmoinen, että me ei olla niin kuin se Jumala se iso, mutta me ollaan niin kuin luotu sen kuvaksi ja meillä on niin kuin ne voimat sillä vaikuttaa sen kautta, että mitä me niin kuin sanotaan, että me ollaan se I am, niin sitä kautta me voidaan luoda sitten niitä todellisuuksia, mitä me täällä nähdään. En mä tiedä, en mä usko, että kukaan sitä oikeasti, joka täällä pallolla elelee, niin tietää varmaksi, että miten tämä menee. Että näähän nyt on sinänsä arvailuja ja omia kokemuksia, mutta tee sä niitä sun omia kokemuksia, kokeiluja ja arvailuja, että miten se sun elämässä toimii. Mä tein aiemmin videon semmoista Quantum Leap, kvanttihyppää uuteen todellisuuteen. Mä puhuin siinäkin, että niinku kaikista tärkeintä on niinku muistaa se, että mikä se meidän oikea identiteetti on. Että silloin jos me luullaan, että me ollaan niinku vaan tää keho ja eletään niin kuin aina ennenkin eletty sillain niin kuin siinä uskossa, että me ollaan kaikesta erillisiä. Niin. Ajatus katosi. Niin, no kuitenkin, että se on niinku se tärkeintä, että se muistaa sen, että me ollaan niinku se tietoisuus, se aineeton, että se on niinku se meidän oikea identiteetti. Niin sitten me voidaan niinku valita niitä identiteettejä, mitä semmosia, näitä avatar-identiteettejä, mitä me halutaan kokea täällä, mitä roolia me halutaan pelata täällä pallolla. Mutta nämä on semmoisia juttuja, että ne ottaa aikaa sillai sisäistää. Ja sit kun ajattelee, että ei, hei, mä en tykkää tästä mun identiteetistä, sen voi muuttaa. Sit voi päättää, että ei, mä sano, että mä oonkin joku toisenlainen tyyppi ja haluan kokea niinku tätä, niin siinä on semmoinen juttu, että kun on niinku se, ne on niin syvälle juurtuneita ne vanhat ohjelmat, old self, ja sitten kun haluaa niinku muuttaa joksikin muuksi, niin sitten se alitajunta alkaa niinku manifestoimaan kaikkea niinku mahdollisesti kaikkea vastoinkäymisiä sieltä sitten sen takia, että ne yrittää pitää siinä vanhassa identiteetissä. Et siinä tilanteessa se on niinku aina vähän se paikka, että en mä tiedä, onko se niinku testaamista, mutta se vaatii vähän semmoista sinniä sitten niinku pysyä siinä uudessa identiteetissä, minkä on itselle valinnut, siis sen rooli-identiteetin. Se, mitä me oikeasti ollaan, niin on sitä positiivista rakkautta, positiivista energiaa. Mutta tämä on semmoinen matka. Ja olen sillä matkalla itsekin ihan jaan näitä omia kokemuksia, että mä uskon, että
niistä on apua sitten niin kuin muille. Mutta joo, ehkä se, että me ollaan tosiaan niin kuin omassa maailmassamme ne merkityksen antajat, että mitä merkityksiä me annetaan asioille, niin siltä se meidän maailma näyttää. Ja olisikohan mulla jotain hyvää esimerkkiä tosta. En mä nyt ehkä keksi esimerkkiä. Mulla loppuu virta tästä. Pystynköhän mä laittaa laturiin? No, ehkä se riittää. Niin. Me annetaan ne merkitykset, muut peilaa meitä. Ihan oikeasti, jos sä alat niinku rauhoittua, niin se maailma sun ympärilläkin alkaa pikkuhiljaa rauhoittua. Ihmiset muuttuu ympärillä sillä, että itse muuttuu. Et ei kannata alkaa yrittää muuttaa muita, vaan rakastaa itseä enemmän ja miettiä, että miksi oikeasti niin kuin ei rakastaisi itseänsä. Siellä on niin paljon sitä ohjelmointia, mitkä tulee niin kuin jostain sieltä lapsuudesta. On vaan päättänyt mielessään, maailma on näyttänyt siltä, joku voinut jopa sanoa niin, mutta se on kuitenkin sit niin kuin oma päätös ollut jossain vaiheessa, minkä on omassa mielessään niin kuin päättänyt. En mä tiedä, ne voi olla geeneissä periytyneitäkin juttuja ja näin, mutta kun näitä saa niinku selviteltyä, niin se maailma muuttuu. Mutta sen mä haluaisin puhua vielä niinku healing workista, että mä oon tehnyt sitä niinku tosi paljon. Mä tein sitä niin pitkälle, en mä tiedä, ne meni ehkä yhtä aikaa rinnakkain sillain, että tuli niinku se välillä se healing work niin jäi vähemmälle ja tuli niin enemmän sitä, että mä aloin niin oikeasti muistaa sitä aitoa identiteettiä, sitä, että on niin sielu. Ja sitten sit mä olin ihan tyytyväinen niin siinä tietoisuudessa jonkin aikaa, mutta sitten tuli semmoinen hetki, että sitä mieltäkin ja niitä uskomuksia täytyy kuitenkin muuttaa, että jos haluat, että se maailma niin sit muuttuu. Niin. No en mä tiedä, jos oikeasti ihan täysin niin uskoo, että mikä se on, että hän on niin sillain se tietoisuus ja sielu, niin mä luulen, että asiat kyllä järjestyy ihan luonnostaan muuttamatta sitä mieltä. Mutta mä nyt kuitenkin sitten niin lähdin sen mielen muuttamisen linjalle ja sitten mun oli joissakin asioissa niin kuin helpompi päästä eteenpäin sillä, että mä tein sitä healing workia ja mä tein sitä niin pitkään, että mä tosiaankin lopulta niin kuin tajusin, että kun me ollaan se sielu ja sitä positiivista energiaa, niin kaikki ne tarinat, niin ne on vaan tarinoita. Jos tämä maailma on niin kuin ääretön, täällä on kaikki potentiaalit olemassa, ja sä oot se sielu, joka oikeasti pystyy katsoa niitä kaikkia niitä potentiaaleja, niin se healing work tavallaan niin kuin menetti sen merkityksensä, koska jos sä oikeasti niin kuin ymmärrät, kuka sä oikeasti oot, niin sulla on kaikki mahdollisuudet ja potentiaalit olemassa. Että sulla on siitä lapsuudesta myös se versio olemassa, missä sulla on kaikki ollut onnellisesti ja kivasti. Että se on vaan niinku valinta, että mitä sä niinku haluat ajatella, mitä sä haluat muistaa. Sanotaan, että on vaan tämä hetki olemassa, että tämä meidän sielu, niin se ottaa sen jonkun tietyn muodon hetkessä. Ja sitten seuraavassa hetkessä se ottaa seuraavan muodon. Ja niin kuin sitä, tai uuden muodon. Ja että me ollaan niin kuin niitä, jotka niin kuin valitsee sen, että minkä muodon se meidän sielu ottaa täällä. Ja sitä aiempaa ei oikeasti niin kuin ole olemassa. Monet keskittyy siihen, että joo, että hei, älä huolehdi siitä menneestä, että sitä ei ole niin kuin olemassa. Mulla on niin kuin ollut sellainen looginen ajatus, että eihän sitä niin kuin ole olemassa, että kun ei sinne niin kuin pääse. Mutta kyllä se vaan, niin kuin, se mitä meillä on niin kuin menneestä olemassa, niin meillä on vaan muistot. Ja
sitten kun me niin kuin mennään niihin muistoihin ja mietitään niitä, murehitaan niitä, niin me luodaan sitä samaa uudestaan tässä hetkessä. Ei me oikeasti mennä sinne menneisyyteen, kun me luodaan sitä uudestaan. Eli meillä on mahdollisuus niin kuin vaihtaa niitä muistoja. Tai sitten päästään niistä vaan irti, että kun jossain vaiheessa hoksaa, että ne on oikeasti vaan tarinoita. Mutta voi niinku muistaa, että okei, mä oon aina ollut rakastettu. Ja sitten kun niitä muistoja, niin jos niihin oikeasti kiinnittää sillä huomiota, niin ne ei oikeasti ole edes loogisia, eikä ne ole edes totta. Mä ainakin itse huomaan, että joskus katsoo niitä muistoja, mitä se mieli niin ehdottelee, ne tipahtaa jostain. Ja sitten niin miettii, että se tilanne meni näin, mutta eihän tämä niinku voinut mennä tällä, että on joku tietty juttu siinä muistossa, että joo, sä näet selkeästi, että jotakin on niinku tapahtunut, mutta sitten on niinku joku toinen juttu, mikä niinku ei tue sitä. Siinä tulee joku epäloogisuus, että se tavara ei ollut koskaan siinä huoneessa, että sulla on muisto, että sä muistat, että joku juttu oli siinä huoneessa ja sitten sä muistat niinku jonkun toisen jutun, että se juttu meni jotenkin tietyllä tavalla ja se tavara olikin siellä toisessa paikassa. Niin niiltä alkaa niiltä muistoilta niinku tippua pohja pois, että onko ne oikeasti niinku ihan niin luotettavia ja uskottavia, että ainakin mä itse huomasin, että niissä tulee tosi paljon niinku epäloogisuuksiakin. Mutta jos me ei kiinnitetä noihin sillain niinku huomiota, niin me vaan luodaan niitä. Sitten jos me mennään niihin muistoihin, me luodaan niitä aina vaan uudestaan ja ehkä lisätään niihin ja ehkä kannattaa alkaa enemmän niin kuin keskittyä tähän hetkeen ja sitten niihin unelmiin ja toiveisiin, mitä niin kuin haluaa nähdä ja elää niitä mielikuvituksessa. Ja se mielikuvitus, niin se oikeasti luo tätä maailmaa. Se luo. Mutta tutkaile itse. Älä ota mun sanomisia. Sun pitää kokea ja testata niitä itse. Ja se pääjuttu on aina niin kuin se, että sä alkaisit muistaa, että kuka sä oikeasti oot. Ja mulla on niin kuin, tuolla videoita just sillä, että mene siihen sun itteen ja hengitä. Ja unohda nyt hetkeksi kaikki ne identiteetit, mitä sä oot kerännyt niin kuin, ja ne tarinat susta itsestä. Ja vaan oo. Ja vaan oo. Mitä tapahtuu, kun sä hetkeksi vaan pysähyt ja sä jätät kaikki ne tarinat ja sä vaan oot. Eikö se olekin semmoinen rauha, joka tulee? Se on se sielu, se on se oikeasti se tietoisuus. Sitten meillä on se mieli, se pälä, kauhea show siellä menossa. Se nyt ei kokonaan niin kuin lopu koskaan, eikä sitä kannata yrittääkään, mutta alkaa niin kuin pistää se oma arvonsa omaan paikkaansa. Tarkoitus olisi, että se sielu on se master ja se mieli on sitten niin kuin servant, apulainen, palvelija. Että se pitäisi niin kuin se mieli saada niin kuin sit sinne sydämeen, eli se sydän on niin kuin se sielu, se on se rakkaus, luovuus, kaikki positiiviset jutut, se on niin kuin se on se master. Ja sitten se mieli manifestoi tätä meidän maailmaa, meidän ajatukset. Mutta se on nyt vaan tässä meidän yhteiskunnassa, maailmassa ottanut niin kuin se ylivallan. Me kuunnellaan enemmän sitä logiikkaa ja sitä mieltä. Ja meidän pitäisi oikeasti palata takaisin siihen meidän sydämeen. Ja se mieli on hyvä apukeino sit luomaan sitä maailmaa, mitä me halutaan luoda tänne, koska me ollaan täällä elämässä ja meidän on tarkoitus luoda täällä semmoinen ihana elämä, mikä me halutaan, ja toteuttaa niitä meidän toiveita ja unelmia, mitä meille sielu tiputtelee, koska meillä se sielu, se meidän higher self, se näkee ylempää, että meillä oikeasti on jo ne, mitä me halutaan, meidän tarkoitus täällä vaan on niin kuin päästä eroon niistä rajoitteista,
että mikä siellä niinku estää, että me ei muka saataisi niitä, koska ne kaikki on vaan mieleilluusioita, ettei me ansaittaisi niitä, mitä meillä jo oikeasti on, koska me ollaan kaikki aika mahtavia. Ja meidät on kaikki luotu tänne täydelliseksi. Ne on vaan illuusioita, jotka sanoo, että me ei olla. Se on vissiin onko tää nyt Lila vai Maija, tää peli, mitä me täällä ollaan elämässä. Niin se yrittää pitää meidät kiinni siinä niissä illuusioissa ja myös tarkoitus muistaa, että me ollaan oikeasti rakkaus. Tässä tuli nyt aika paljon, mutta tää on aika mielenkiintoinen. Tää muuttaa niinku kokonaan se, että miten tästä maailmasta ajattelee. Mä en tiedä, miten tää toimii. Nämä on varmaan jotain paralleelitodellisuuksia, mihin me niinku hypätään aina sen perusteella, että mitä me ollaan sisältä. Ja me vaan itse niinku hypätään aina eri versioon itsestä. Ja sitten nyt mun täytyy laittaa tää laturin. Toivottavasti tää ääni kuuluu silti. Missä se onkaan tuolla? No sepäs ehti sitten loppua se virta. Mä jäin niihin paralleelirealityihin, että en mä tiedä miten nämä toimii. En ole löytänyt sillä, ei sitä varmaan kukaan tiedä oikeasti, miten tämä tajanomainen maailma toimii. Mutta me vissiin kai ehkä pompitaan niinku eri paralleelirealityihin sen perusteella, että mitä me ollaan sisältä. Ja että, niinku, että creation on finished, että kaikki niinku ne potentiaalit ja mahdollisuudet, niin ne on jo niinku olemassa ja että me vaan niinku sieluna käydään läpi niitä potentiaaleja, mitä on. Ja että ne on niinku, tavallaan niinku valmiita paketteja, että mihin me niinku hypätään, niin siellä ne ihmiset käyttäytyy sitten niinku sen mukaisesti sitten siihen suhteessa, siihen identiteettiin tai siihen tarinaan, mitä me niinku uskotaan itsestämme. Niin, että meillä on niinku se I am-tietoisuuden kautta, eli sen tietoisuuden, että sä oot oikeasti niinku paljon enemmän kuin pelkästään tämä keho, niin me pystytään niinku valittamaan sitten niitä, että mitä tarinaa me halutaan niinku nähdä täällä elämässä. Mutta semmoista. Joo, hei, mä vinkkaan vielä. Mulla on teepaitakauppa tuolla. Niin käy kurkkaa, siellä on semmosia inspiroivia printtejä, mitä mä oon niinku tehnyt sillain mun matkan varrella, mitkä on niinku auttanut mua sitten tämän henkisen heräämisen ja muistamisen kanssa, niin linkki löytyy sieltä kanavan tiedoista, niin käy ihmeessä kurkkaa. Ja muista hiljentyä vähän tähän maailmaan, älä ole niin paljon siellä sun mielessä, koska sit kun sä hiljennyt, niin sit sä alat paremmin niinku muistaa sitä sun aitoa sinua. Sun ei tarvitse tulla tietoisuudeksi, sä oot sitä koko ajan. Mutta me vaan ollaan erehdytty luulee, että me ollaan vaan nämä roolit ja kehot. Mutta täältäpäs me vaan muistellaan sitä meidän aitoa itseä. Mutta palataan taas ja voi hyvin. Moikka!